Hi from Sweden. Aika isot on tornit mun takana. Onks kukaan ahdistellut mua? No, mitä mä voin sanoa? Mä en oo kauheesti käy edes missä yökerhois. Mä oon tommonen kotihiiri ja tykkään olla niinku katsoa Netflixiä sohvalla, niin sen takia varmaan näitä tilanteita ei ole tapahtunut kovin usein. Mutta jos mä olisin niinku ehkä enemmän ulkona, niin mä oon 100% varma, että jotain tapahtuisi, mutta mä vaan en tiedä. Jo lapsena mun vanhemmat on aina kertonut mulle, että pitäisi olla tosi tosi varovainen. Ja mulle ehkä jäi vähän traumat mun päähän, koska mä en halua, että mitään tapahtuisi mun kanssa. Niin sen takia yritän olla aina kotona mulla on vähän erilainen kulttuuri siihen. No mitä varten sitten sä oot olemassa? Mies maksaa, mitä sä taikaas? Your teeth okay? Yes, my teeth is okay. I just came from the dentist and now everything is fine. How old are you? I'm 25 years old. 25 years old. So guys. Oh, thank you for the rose. Thank you for the rose. Years old. How is life in? I'm just waiting for the right one. Rakastan näitä kommentteja. Is that genuine, darling? O selkäkipua tai niinku viime aikoina ei ollut mitään sellaista. Okei, täällä on jotain Gettomasan faneja. Tiiditiiti. Mikä on... Oh my god. Pitää olla tosi varovainen, kun mä luin näitä kommentteja, niin sit ei tuu. Mitä pahaa?
Finland. You can see the Olmilina castle behind me. I was actually working there. Ootko Savonlinnassa? Joo, mä oon Savonlinnassa tällä hetkellä. Miten menee? Tosi hyvin, tosi hyvin. Tosi hyvin. Mä oon nyt tosi inspiroitunut. Koska mulla on tulossa uusi biisi ja se on oikeesti, se kuulostaa niin hyvältä oikeesti, että mä en jaksa oota. Mä haluan julkaista sen niin kuin nyt, mutta mä taas ymmärrän, että jos mä haluan, että se päästäisi niin kuin listoilleen niin kuin Spotifyssa, mun oikeesti kannattaa tehdä vähän parempi se markkinointi. Koska aikaisemmin mä olin vähän laiska ja mä en oikein niinku jaksanut tehdä mitään markkinointia niinku biiseille, mutta oikeesti tää niinku marketing on kuitenkin tärkeä osa tätä bisnestä. Hei! What sports do you like, guys? I'm a huge fan of tennis, of course, and I like to watch football. I was actually practicing football as a teenager, soccer. Mun selkä ei oo kipeä. Savonlinna, let's go. Oh, thank you, Bobby, for the roses. Running next life. Maybe. If you guys send me enough gifts, everything is possible. Moi. Oh my god, vähän kuuma täällä. Mä avaan tota ovi. Mitä? Natural. Of course, guys, everything is natural. Is this all real? Sä kaunis. Kiitos. Oi, thank you for the hearts. Thank you very much. Не думала об уменьшении? Нет. What's your favorite part of the body? I think. Oi, I don't want to hear. The man on the bicycle was just looking at me like, what she's doing in the car. Oh, thank you, yes, for the roses. You're so cute. Thank you very much. And thank you for sharing the live. Yeah, I'm for like live streams and in general. But I need to start with something. Ootko Suomea ja asun täällä puolet mun elämästä. Ehkä mä voin kutsua itseään jo suomalaiseksi osittain.
Sä oot niin kaunis, kiitos. Moi. Hi from Sweden. Aika isot on tornit mun takana. Onks kukaan ahdistellut mua? No, mitä mä voin sanoa? Mä en oo kauheesti käy edes missä yökerhois. Mä oon tommonen kotihiiri ja tykkään olla niinku kattoo Netflixiä sohvalla, niin sen takia varmaan näitä tilanteita ei oo tapahtunut kovin usein. Mutta jos mä olisin niinku ehkä enemmän ulkona, niin mä oon 100% varma, että jotain tapahtuisi, mutta mä vaan en tiedä. Jo lapsena mun vanhemmat on aina kertonut mulle, että pitäisi olla tosi tosi varovainen. Ja mulle ehkä jäi vähän traumat mun päähän, koska mä en halua, että mitään tapahtuisi mun kanssa. Niin sen takia yritän olla aina. Kotona tilanne voi olla erilainen ja molemmat voi osallistua niin kuin budjettiin. Mutta niin. Alkuvaiheessa, jos mies ei suostu maksamaan, en tiedä, treffeissä, on sitten vähän red flag mulle, koska what the fuck, niin kuin, sä oot mies, sä et edes pysty niin kuin, siihen, no mitä varten sitten sä oot olemassa. Mies maksa, mitä sä taikas? Your teeth okay? Yes, my teeth is okay. I just came from the dentist and now everything is fine. Oh, thank you for the rose. Thank you for the rose. Years old. How is life in Savonlinna? A little bit boring. Mä koitan taas juo vähän vettä. Do you have a boyfriend? No, I don't. I don't have a boyfriend. I'm just waiting for the right one.